vaan! Kilpikonna on tulossa sinulle kylään! Hei, minun nimeni on Anna ja tässä on Emma. Me leikimme yhdessä. Kilpikonna! Hyvä Emma! Kuuletko sinäkin, että joku itkee? Tule Emma kulta, mennään katsomaan mistä itku on peräisin. Kuuletko? Itku tulee tästä laatikosta. Viedään laatikko kotiin ja katsotaan, kuka siellä on sisällä. Katso, kuinka monta pientä vauvanukkea. Pieniä. Pieniä. Katsotaanpa. Tämä vauvanukke on lasten vaunuissa. Se on selvästi valmiina menossa kävelylle. Katso, miten pieni vauvanukke ajelee pienissä lasten vaunuissa. Katsotaan, mitä seuraava vauvanukke tekee. Tämä vauva on vauvojen keinossa. Katso, miten hänestä on hauskaa keinua. Tämä pieni vauva on kuljetustuolissa. Hän ei vielä osaa kävellä itse. Tämä tuoli on kävelemään oppimista varten. Vauva opettelee turvallisesti kävelyä. Tämä pikku vauva on vauvojen kylpyammeessa. Se peseytyy suihkun alla. Tämä pikkuinen on ruokatuolissa. Se odottaa ruoka-aikaa. Onpa paljon pieniä vauvoja. Totta tosiaan, Emma. Niitä on monta. Lasketaan ne. 1, 2, 3, 4, 5 ja 6. Leikitään! Leikitään yhdessä! Joo! Hyvä idea, Emma. Leikitään siis päiväkotia. Minä keinutan lasten vaunuja. Ja minä keinutan tätä suloista vauvaa keinossa. Oho, tämä sepeliini on nälkäinen. Hänen masonsa kurnii. Wow. Itse asiassa kaikki vauvat ovat nälkäisiä. Nälkä, nälkä. Tarvitsemme 6 tuttipullaa vauvanukeille. Lasketaan ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. on Emmalle. No niin, Emma. Aloitetaan laittamalla vesi kiehumaan. Sillä välin kun vesi kiehuu, laitan jo vauvan ruoan valmiiksi kattilaan. Vesi kiehuu! Emma, sinäkin haluat auttaa. Siitä vaan. Sekoita. Piirretään tähti. Hyvä. Tähti.
Hienoa, Emma! Seuraavaksi meidän pitää siirtää vauvan ruoka tuttipulloihin. Autatko? Joo! Kiva! Tämä on tarkkaa työtä. Osa valuu takaisin kattilaan, mutta se ei haittaa mitään. Ensimmäinen tuttipullo on valmis. Täytetään seuraava tuttipullo. Jokaisella on oma tuttipullo. Tämän tuttipullon suuaukko on suurempi. Sen ansiosta se on helpompi täyttää vauvan ruoalla. Noin. Suljetaan tuttipullo. Valmista. Kolmas tuttipullo. Avataan tuttipullo. Ja täytetään se vauvan ruoalla. Kolmas tuttipullo on täytetty. Suljetaan se. Hyvä. Täytetään neljäs tuttipullo. Hyvä, Emma. Sinä halusit auttaa ja autat ihan oikeasti. Hyvä. Kiitos avusta, Emma Kulta. Tuttipullo. Emman kanssa me valmistimme tuttipullot jokaiselle vauvalle. Mennään heti ruokkimaan heidät. Täältä tulee ruokaa. Hyvää ruokahalua. Ole hyvä, kultaseni. Sinä oletkin jo asianmukaisesti ruokintatuolissa. Sie vauva. Sie. No niin, pikkupullukka. Ole hyvä. Ole hyvä, pikkuinen. No niin, pikku vauveliini. Katso, kaikki vauvanuket syövät samaan aikaan. Emma, sinä olit kärsivällinen. Ruokimme ensin vauvanuket. Nyt on sinun vuorosi. Katso, kaikki vauvanuket haluavat nyt nukkua. Emmakin haluaa nukkua. Mutta mihin me laitamme heidät nukkumaan? Sänkyyn! Sänkyyn! Hyvä idea, Emma. Laitetaan heidät sinun sänkyysi. Tule, kultaseni. Siinä on sinulle hyvä paikka, kultaseni. Tule, rakkaani. Tämä on sinun paikkasi. Tule kavereiden luo, sepeliini. Noin. Käy tähän, kullan nuppu. Tässä on hyvä paikka sinulle, nöpönenä. Ja viimeinen vauvanukke pääsee levolle. Peitetään heidät peitolla. Hyveli yöteli. Kauniita unia, kullan kuvia. Katso, kaikki vauvat nukahtivat. Shhh. Seuraa kanavaani. Nähdään heti ensi videossa. Hei hei! Anna, me menemme tänään Emman kanssa tarkistamaan kukkapenkkimme. Tule mukaan!
Mutta missä se meidän kukkapenkki olikaan? Muistatko sinä? Kukkapenkki, missä on kukkapenkki? Löysin! Tule! No niin, tässä on meidän kukkapenkkimme Emman kanssa. Mitä sanot? Meidän kukkapenkin kukat kiiltelevät auringossa niin, että tarvitsemme aurinkorillit. Emma, valitse aurinkolasit, vaaleanpunaiset vai oranssit? Vaaleanpunaiset! Hyvä! Vaaleanpunaiset sopii asuusi. Noi. Näytät kyllä aika tyylikkäältä, Emma. Mutta tässä olisi vielä viimeinen silaus. Aurinkohattu. Aivan oikein. No nyt olemme valmiita nauttimaan kukkapenkkimme kauneudesta. Kukkapenkillä on kasvaneet rikkaruohot. Irrotetaan heti. Oi, oi, onpa se lujasti kiinni. Oi. Oh, olipa se hankala rikkaruoho. Tarvitsemme, arvaatko mitä? Kyllä, puutarhatyökaluja. Voi Emma, se on painava. Nostetaan yhdessä. Kiitos. Kootaan kärri puutarhatyökaluille. Ahaa, yksi rakennusosa. Toinen. Ja kolmas. Jahas, mites tämä nyt kootaan? Aa, keksin. Eikö näin? Ja tämä tulee tähän. Ja tästä. Eikö niin, Emma? Tulee kahva. Minä osaan. Hyvä, Emma. Hei, Emma, odota. Meidän pitää vielä laittaa puutarhatyökalut kärryihin, eikö niin? Tämä tulee tähän. Ja tämä tulee tähän. Tarvitsemme lapion ja leikkurit. No niin, näin. Nyt ryhdytään töihin. No niin, leikataan. Ja katso, Emma. Mitä? Harava. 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 Koska maahan on saattanut jäädä juuria, eikö niin? Tarkistetaan haravalla. No niin. Emma, sinun on parasta auttaa minua. Muuten tässä kestää kauan. Hyvä, Emma! Yhdessä kaikki sujuu nopeammin. Nyt meidän kukkamme voivat kasvaa rauhassa. Joo, kukkapenkki! Emma, katso miten kaunis pieni kukka. Se tulee asumaan meille kotiin. Ja tässä on kukalle oma kukkaruukku. Tässä on Emma sinulle kukka. Kastellaan se. Ihana kukka. Minun oma kukka. Loistavaa. On aika mennä kotiin. Mutta ensin minä puhdistan kätesi. Otetaan käsien puhdistusliina. Otetaan mullat pois kynsien välistä. Hoidathan sinäkin kukkapenkkiäsi. Katso heti seuraava video. Tykkää tästä videosta ja seuraa kanavaani. Nähdään ihan kohta. Moikka! Meidän on aika mennä kotiin. Kukan kanssa.